Kas niin. Otamme tästä. Pontikkaat. Jep. On silti hyvä, että et näe minua nyt. Kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain seksi-ossista tai kristojumpasta? Mä ainakin aion kokeilla niitä kaikkia. Ties vaikka sais, kato, 20 vuotta iästä pois. Kuvitteles nyt. Mullakin olisi tukka päässä ja sulla olisi vähän Mä oon ainakin ihan tyytyväinen tähän mun Niin. Jos se on rahasta kiinni, niin kyllä mä... Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Teko 30 euroa. No mitäs outoa siinä on? Seppo, hei. Lainaa mulle rahaa. Mä ajattelin, että tähän tupaan pitää saada nyt piristystä. Musta on ihanaa, että sä oot täällä. Hei, halo. Olis yksi kysymys. Mitäs toi tarkoitti? Mitä, oot sä juovuksissa keskellä päivää? Uskon nyt, minä en anna sulle pontikkaa, kun oot tuossa kunnossa. Seppo, hei, kerropas mulle vielä sun ja Ossi välisestä suhteesta. No on se kumma, kun tänään kaikki haluaa puhua Ossista. Ei, sähän kerroit, että Ossilla on joku toinen mies, että sen takia se ei ollut kiinnostunut musta. Niin mä kerroin jo. Tai sä unohdit kertoa, että se toinen mies olet sinä. Kuinka monta kertaa tää pitää sanoa? Me ollaan siinä vaan ystäviä. Paremmin kuin et kerro kertaakaan. Siis mä oon kurkkuani miten kaverit mulle valehtelee. Suut silmät täyteen. Ensin Krista ja Lassa ja sitten Taneli. Ja sinäkin siinä sädekehä pään päällä valita maaret ja petollisuutta. Ja itse heilastelet kaveri ihastuksen kanssa. Ismo, mä en heilastele kenenkään kanssa. No, myönnetään, että jos olevan kiinnostunut, mä en viittinyt puhua sulle, kun sä oot niin ihastunut. Se on aivan sama. Nythän kaikki valheet on paljastunut. Ja te olette vapaat heilastelee ihan niin paljon kuin te teette. Mutta teidän seurustelu ei saa jatkua tämän minun katon alla. Tässä asunnossa ei nimittäin pettureita suvaita. Kahveja, Seppo. Niitä sun on ihan turha odottaa. Mitä pikemmin pakkaat laukkus, sen parempi. Ei. Kuka vittu siellä oikein soittaa? Voi helvetin. Missä? Seppo. Mitä? Älä vittu. Soita mulle. Paskiainen. Aika suoraa puhetta. Hei, Lasse. Moi. Mä olin tossa juoksemassa ja ajattelin tulla pistelemään. No miksi pitäis? Se vihaa mua ja mä sitä. Rupet sä faijas neuvomaan. Pidä sinä huoli vaan omasta hygieniastasi. No unohda. Mulla ei ole tarvetta olla sen kanssa missään tekemisissä. Haluatko sä hänen saada kunnolla kuonosta? Onhan se tietysti ikävää, jos meidän välittää.